Hei kaikki, te Sonni taas täällä jälleen kerran uudella viikko alle videolla. Ja GTA Onlineissa totta kai ollaan sitä tsiikaamassa sitten meidän viikko alle meininkiä, mitä meillä täällä oikein sitten onkaan meille kivasti tarjolla. Ja hypätään tänne kasinolle nyt vähän kurkkimaan sitten, mitäs meillä täällä onkaan. Ja meillähän on täällä tämmöinen hieno vanhan tyylin mallinen ajoneuvo, eli jos sitä kiinnostaa voittaa niin kuin kasinolle kokeilemaan tuota onnen pyörää. Ja totta kai kannattaa siinä samalla myös napata nuo ilmaiset chipit. Mä tietysti laitan vähän chippejä tänne lisää talteen ja sitten nappaan nuo ilmaiset 1000 chippiä siitä ja pyöräytetään totta kai pyörää tästä näin. Ja tällä kerralla meillä osuu kohdalleen RP:tä, no sitä nyt riittää muutenkin, mutta onpahan sitä nyt sitten vähän lisää vielä. Mutta lähdetään tästä tarjouksiin ja juttuihin, mitä tällä ja ensi viikolla nyt sitten onkaan meillä tarjolla. Eli Legendary Motorsportista meillä löytyy Furia auto tarjouksesta. Eli jos semmonen kiinnostaa, niin se olla meillä siellä. Ja sitten tuolla Warstockissa meillä on täällä Mobile Operation Center, iso kuorma-auto ja peräkärry, niin tarjouksessa. Eli siitä tietää vähän, mitä on muutakin tarjolla sitten. Mutta meillä löytyy tuo perus Atrek ja sitten tuo Night Shark, mikä onkin oikein hyvä auto, mihin saa hyvät armorit ja mikä kestääkin sitten vähän kaiken näköistä. Eli siinä on ainakin hyviä ostoksia, mitä tehdä kivasti. Mutta foreclosereissa totta kai, jos meillä on Mobile Center tarjouksessa, niin totta kai meillähän on bunkerit sitten tarjouksessa täällä näin. Ja siinä myös sitten bunkerien sisältö on myös tarjouksessa. Eli jos haluat vähän koristella tai hankkia jotain, mitä ei vielä ole bunkkerissasi, niin nyt se on hyvä aika. Nyt sen saa sitten hiukan halvemmalla noista normaalihinnoista. Eli jos muutoksia haluaa tehdä tai jostain ihan uuden bunkkeripaikan, niin nyt se on mahdollista. Kuten myös bunkkere hömmelistä saadaan se 500 000 sitten ekstraa. Eli 1 500 000 tulee olemaan täyden bunkkerin myyntihömmeli. Ja bunkkeri työhömmeleissä ja noissa, niin niissä on tupla-aikasysteemit ja tollain. Samalla lailla kuin meillä oli tuolla MC-business-puolella viime viikolla, niin sama hömmeli meillä löytyy täältä. Ja täältä meillä löytyy aika-ajot täältä satamasta. Kivasti sieltä pääsee aika-ajoa ajamaan oikein kätsysti, vikkelästi ja nopeasti. Sitten täältä näin uiskennellaan tuonne meidän Overstationille, mistä meillä löytyy sitten tuo RCA-pantit ajomeininki oikein kivasti. Ja siitä suoraan vähän sivuun viuhadetaan, niin löytyy meidän uuden sukupolven konsoleiden HS2V-kilpaajot sitten täältä vastapuolelta melkein. Ja sitten totta kai meidän Kanvani on täällä keskustassa oikein kivasti löydöksissä. Ja täällä meillä on nyt sitten tällä kerralla löytyy tuommoista minikania, rifleja, RPGtä, Special Carbonia, Marksman rifleja löytyy, nyrkkirautaa, pumppuhaulikkoa, lyhyttä mallia, sniperia löytyy, hakeutuvia raketteja löytyy ja sitten Combat-haulikko löytyy täältä. Sitten on perus molotovia, putkipommia ja kaasupaukkuja täällä. Ja sitten perus edulliset body armorit 290, eli kannattava paikka käydä ostamassa ne body armorit itsellensä. Mutta siellähän se ja semmoiset jutut siinä meillä sitten kivasti tarjolla. Mutta Rockstar, mitäs muuta se meille täällä tarjoaa? No totta kai GTA Plus jäsenillä edelleen Hot Rings Circus löytyy täältä triplarahalla ja tripla RP:llä löytyvät nämä plus jäsenille. Mutta kaikille muille Adversary-moden puolella, niin meillähän on täällä bunkkerimeininkiä
löytyy täältä näin monen laista tuplarahalla, tupla-RP:llä oikein kivasti olevana pelimuotona. Sitten taas GTA Plus jäsenille, niin tuplarahalla, tupla-RP:llä nuo perus Deadline-ajomeiningit täällä näin. Ja sitten Diamond Casinolta olevia pelimuotoja löytyy tuplarahalla, tupla-RP:llä oikein mukavasti. Ja sitten jotain tiettyjä muita pelimuotoja tarvisi myös, taitaa myös olla, mutta ne kaikki ei tullut tänne näin mukaan. Military Baseistä pitäisi olla pelimuotoja, siellä oikein kivasti tarjolla muutamia erilaisia hyviä hömmeleitä siellä oikein kivasti mentäväksi. Ja sitten oli yksi erikoinen, mistä ei kai kauhean pitkään tullut. Joo, Power Mad pelimuodot, niin niissäkin on tuplarahat ja tupla-RP:t. Eli siinä on monenlaisia kivoja juttuja. Mutta sieltä löytyy kaikkea kivaa Adversarymoden puolelta tuplarahalla, tupla-RP:llä olevia bunkkeriin liittyviä pelimeininkejä ja semmosia. Ja bunkkerilla nyt pääsee hyvistä rahaa tekemään, kun löytyy se kaveri mukaan. Mutta hei, muistakaa tykätä, muistakaa tilata kanava, jos ei ole vielä tilausnappulaa painettu, niin sieltä vaan painamaan. Se on täysin ilmaista, ei vaadi mitään ja saadaan kannatusta kanavalle enemmän kasvuun ja enemmän näkyvyyttä sitten kaikille muille. Mutta tämmöistä tällä kertaa jäi kun ensi kertaa sitten. Kiitos ja hei hei!